Makutestissä meillä on tänään 6-vuotias kainkoira Nuuk, jolla ei ole ollut suurimpia ongelmia hampaiden kanssa, mutta ollaankin syöty lähes koko elämän denttastikkeja silloin tällöin. Ja tänään meillä on makutestissä uusi Dentalife. Nuuk, ole hyvä. Saa ottaa. Japanaisen tyyliin vähän katsellaan ja kyseenalaistetaan, sainko oikeasti luvan. Ota vaan. Kuten näette, mikään suuri ahmatti hän ei ole. Eli kaikista suupaloista nautitaan ja maistellaan, miltä se maistuu ja tuntuu. Oliko hyvä?